Lattian valun kuivumista odotellessaan tehtiin yläkerran lattiaa eteenpäin ja valmisteltiin sähkökaapeleiden vetämistä poramalla hirsirunkoon pistorasioiden ja valokatkaisijoiden reijät. Tällä videolla tehdään näitä työvaiheita. Hirsitalossa sähköt on huomioitava huolella jo suunnitteluvaiheessa, koska ulkoseiniin niiden tekeminen jälkikäteen on melko lailla hankalaa. Mutta ennen kuin mennään varsinaiseen videoon, haluamme kertoa teille jännittäviä uutisia. Meille on syntynyt tässä kesän kynnyksellä aivan pieni suloinen poikavauva. Ja tässä nyt vähän tunnelmia siitä. Meidän vauvan laskettu aika oli vasta juhannussunnuntaina, mutta hän kasvoikin niin suurella vauhdilla, että yhdessä lääkärin kanssa päätettiin, että on viisaampi käynnistää aikaisemmin. Pari päivää siihen meni ennen kuin hän suostui syntymään, mutta sitten hän syntyi ihan hyvin sitten kesäkuun alkupuolella. Ja niin kuin on tapana, niin nämä synnytyssairaalat tällä hetkellä kilpailevat näistä synnytyksistä ja synnyttäjistä, jotta he saisivat sairaalat pysymään auki. Ja näin kävi myös nyttenkin. Lahti houkutteli sillä, että heillä on yksityishuoneet, mutta päädyin sitten, että synnytän meidän hyvinvointialueella, eli Kotkassa, jossa sain oikein erinomaista hoitoa. Tervetuloa tähän maailmaan pikku Einar Mark, joka on saanut nimensä pappansa mukaisesti. Ja tervetuloa Jenkimutsimalle YouTube-kanavalle, olen Laila Uljas. Ja nyt palataan takaisin tähän meidän rakennusprojektiin. Saunaa hirsiä. Siitä se matka alkoi. Sen narun vetämisen käytetään apuna tämmöistä kaapelia. Siinä on toisessa päässä tämmönen joustava, joka menee vähän mutkistakin. Ja sitten täällä toisessa päässä on lenkki, johon sitten kiinnitetään toi naru. Ja sitten sillä narulla vedetään ne sähköt, kun ajastaan päästään siihen. Mä tein sillä tavalla, että mulla oli laaseri. Ja sillä mä laitoin noin oikeaan korkoon ja sitten merkkasin vaan ristit tonne. Ja nyt näitä mä poraan sillä tavalla, että mä ensin akkukoneella tommosella hienoteräisemmällä tähän näin niin aloituksen, niin se ei revi. Ja sitten mulla on täällä vähän järeempi porakone, jolla sitten tehdään se reikä loppuun ja sitten taltalla ja vasaralla lohkotaan sitten toi loppu tosta seinästä. Mutta näitä tulee nyt jonkun verran, vaikka mä suunnitellessa yritin vähentää, että minimaalinen osuus noita on. Se on nyt mukavaa, että vaikka tuli tämmönen huhtikuun 24. päivä ja lunta tulee jälleen, niin täällä pysyy lämpö. Ja oikeastaan ei haittaa, että on viileitä, niin tuo laatta kuivuu hitaammin, niin ei tule niin helposti halkeamia. Siinä on muovi päällä, niin se kuivuu sitten myöskin hitaammin niin senkin takia, että se haihtuminen ei ole ihan niin nopeeta. Ja se on vaan sen takia, että hallitaan kuivumista. Ratkaisu tehdä reijän aloitus tihehampaisella reikäsahalla ja sitten vaihtaa karkeampaan isommalle poralla osoittautui oikeaksi. Tällä videolla ei näy, mutta lopuksi reikä vielä porattiin tiheähampaisella terällä, joka siivosi reijän ja vähän laajensi sitä, kun karkeahampainen oli millin pienempi. Tuon hoonauksen jälkeen remonttirasia sopi siihen napakasti. No niin, yläkerran rasiat on valmiina. Nyt on sähkäri helppo tulla sitten tänne, ei tarvitse sillä aikaa ronkkia, niin jokaisessa rasiassa on vetty naru valmiiksi, riittää kun pistää MMJ-kaapelin pään siihen ja lykäsee läpi. Niin ei mene ammattimiehen aikaa sitten tähän nysväämiseen.
Reikiä taltatessa kannattaa käyttää lyömiseen tarkoitettua talttaa. Erityisen terävä sen ei tarvitse olla, mutta kunnollinen puusepän taltta, jota ei ole tarkoitettu vasaralla hakattavaksi, on turhan arvokas työkalu tuossa hajotettavaksi. Oksan kohtia joutuu kuitenkin ihan kunnolla paukuttamaan. Onneksi niitä oli vain pari. Kun rasian kolo oli auki, porattiin vielä läpi hirsirungon sisällä menevään poraukseen. No pystyporaukset mammutti tekee tehtaalla valmiiksi sähkösuunnitelman mukaan, kunhan vain asennuksessa muistaa sen huomioida, ettei lyö vahingossakaan vaarnatappia, kuten meillä kävi. Onneksi kyseisen rasian sai tuotua lattian kautta. Oma rassaaminen oli, että rassin sai vedettyä seinän sisältä rasiaan. Sitä varten taivutettiin 3 millin paksun rautatangon päähän 2 senttiä pitkä koukku. Sillä rassin sai ongittua kolosta. Narulla MMJ-kaapelit sitten saatiin varsin näppärästi paikoilleen. Rassihan on oikeasti tarkoitettu sitä varten, että sitä mukaan sillä vedetään MMJ-kaapelit paikoilleen. Nyt vain tarkoituksena oli säästää ammattilaisen aikaa ja tehdä kaikki niin pitkälle valmiiksi kuin suinkin. Yläkerran vessaan tuleva viemäri piti vielä sovitella välipohjaan ennen kuin sitä pääsi levyttämään kiinni. Tässä kohtaa puntaroitiin, laitetaanko keskuspölyimuria vai ei. Lopulta päädyttiin siihen, ettei laiteta. Alakertaan tulee paljon betonipintaa laittioihin, niin ne on kuitenkin helpointa pitää puhtaana mopilla. Yläkerran vessan viemärit. Siinä on lavuaarille, vessanpöntölle ja sitten siinä on lattiakaivo, jos ei joskus laittaa, niin otetaan vaikka suihkukaapi. Tuosta se sitten tippuu alaspäin. Näitä kun laittaa näitä näin, niin tuo muhvi tulee tavallaan niin kuin vastavirtaan. Eli kun tuolta ajatellaan, että vesi menee alaspäin, tulee muhvi. Sitten se menee tuonne muhvin sisään, sitten on taas muhvi ja sama sitten tästä näin. Niin aina sitten kun on näitä Y-haaroja, niin se tulee kanssa kun tuon myötävirtaan, niin tarpeet kulkee sitten oikeaan suuntaan sutjakasti. Yläkerran lattian rakenne on 3-kerroksinen kipsilevy. Kipsivaluakin harkittiin, kun lämmönjako on siinä tasaisempi, ja olisahan se ollut helpompi tehdä, mutta hinta ratkaisi ja tehtiin näin. Eli lautakoolauksen päälle tulee 1 kerros kipsilevyä ja sen pintaan sitten laitettiin lattialämmitysputket. Putkien väliin sitten silputaan lattiakipsilevyä, joka on tavallista kipsilevyä paksumpaa. Välit täytetään kipsilaastilla ja päälle liimataan sanerauslaastilla vielä 1 kipsilevykerros. Nämä sitten esitellään jossain seuraavissa videoissa. Yläkerran vessan kaappiin tulee yläkerran lattialämmityksen jakotukki. Ne ovat nuo oranssit putket ja kaikki vesiputket menevät suojaputkien sisällä. Jos joku vaikka sattuu vuotamaan, niin vuotava vesi menisi suojaputkessa ja paljastaisi vuodon ennen kuin isompaa vahinkoa ehtisi syntyä. Yläkerta oli hyvä valmistella tässä välissä, kun odoteltiin alakerran lattiavalon kuivumista, että päästäisiin hiomaan sitä ja tekemään väliseinien runkoja.
Seuraavat videot ovat jonossa odottamassa pientä viimeistelyä. Seuraavassa Raksa-päiväkirjassa esitellään hirsitalon väliseinien runkojen teko ja betonilattian hionta. Antti haki Porvoosta vuokralle hiomakone, jossa oli hyvä imuri, jotta betonipöly pysyisi kurissa. Ja tähän loppuun haluan kommentoida, että nyt eletään tässä jo kesäkuun loppua ja heinäkuun alkua. Ja meillä on ollut jo helle ilmat. Ja tuo hirsitalo on pysynyt oikein kivan viileänä sieltä sisältä, vaikka siellä ei ole edes mitään ilmalämpöpumppuja vielä edes asennettuna. Vaikuttaa oikein lupavalta. Mukavaa, että olit täällä meidän seurassa ja katsomassa tätä meidän Raksa-projektia ja YouTube-videoita. Tervetuloa ensi kerrallakin mukaan.